2, 1. Just. Ja sinne kosahti. Siis kakkosessa aina kannattaa vetää pullo, kun neppi tankkaa. Jep. Nähtävästi. Tää on jo tottunut tällä Terraidissa, että pystyy oikeesti vetämään pulloa. Ei näköjään kaikki. Nyt tuli joku pieni ajatus harras. Tässä matsissa Tepsin pullon vetäminen ennen pulli on 100% hyödy. On se sitten, että tää menee silleen hyvässä pareissa tää peissi. Ihan vitus. Tulisitteko kanssani tänne? Lähtisitkö kanssani jonnekin? Reverberating blows. Pakko sanoa, että en tolla puheella. Muista miten se meni. Beware. Rannalle. Seksimessuille. Jonnekin. Jonnekin. No niin, nyt suoritetaan se tankin vai? Kyllä.